terve! Tänään pelataan Minecraftia. No, ilman pidemmittä puheita, niin tehdään survival-maailma. No niin, sieltä on uusi. Oisko hyvä? Eeppinen maailma. No. Ilma. Olisiko hyvä? Kertokaa, onko tää hyvä? Älkää kertokaa, koska tää on hieno. Eeppinen maailma. Miksi sä teet sen? En tiedä. Miksi sä teet sitä myöhemmin? En tiedä. Kenen tää on? Onks tää se sun? On. Se on mun rikki. Näin. Kutalla. Game of Thrones rakennusta. No niin, no niin. Ei talvibiomea. Saa mennä tälle vaikka. Tai saa jalatkin, kun sinne 3 sekuntia yhtä mitenkä tälleen. Eikö se ollut... Jos autut rampaa, niin voi mennä silleen, että yhtä pois. Ollaan tuossa. Ei. Joo. Miksi? Niin. Drinkula. Game of Ringula. Game of Ringula. No niin. Mä en saata jatkaa editoida tätä mitenkään. Sä oot kun mä näin suoraksi ja siitä päin. Mutta tätä siis jatketaan siis. Tästä ei tästä. Kato, tuo lehmä on villakeri. Mulla oli. Häh? Ei ollut Oh. What? No niin, sullakin oli. Ei ollut. Mitä täällä tapahtuu? Tuossa on lunta. Sulla oli jo. No tuohon on nyt jo eeppisiä, vaikka videota ei ole mennyt kuin vasta 3 minuuttia. Nyt pois sitä kyykystä! Pois kyykystä! Hypp. Nyt lähde pois sitä kyykystä. On. Kivaa. No niin, nyt riko kiveä. Nyt kiveä. Kato, mulla on jotain samalla YouTube-videosta tuo. Yes. Ei. No moi moi! Voitte tilaa Foxy D ja Chrisin. Laittaa tämä kanava Foxy D ja Pate Pro Gamer. Pate Pro Gamer. Kirja 2 eellä. Ja nyt löydettiin kiveä. No vihdoin. Mä oon ottanut paljon kauan, että mä oon teen mine-video. Mulla ei ollut oikeastaan mitään kirjata muuta kuin koulu. Mä oon 4. Kerran vaikka hankin uunin ja kiviä, kaikki niin tärkeämpiä tuli hakkumiekka ja sitten uuni. Siihen menee varmaan puuhakku, mutta ei ketään kiinnosta. No niin, tässä on tarpeeksi miekkaa. Häh? No niin, sitten vielä uuni.
Sitten etsimme luolasta, joka on tuorittu. Au. 2 opeta, mutta silti au. Nyt etsitään joku hyvä luolasto. Paremmin sanottuna luola vielä. Ja tuo meni vähän pieleen. Mä yritin viehypi. Toki hyppyä. Mitä mä ajattelin? Jos siellä on luola. Katsotaan tästä vielä vähän puuta matkaa. Kuinka autoa paterilla maksilla? Mä veikkaan, että sieltä tulisi kohta joku pränkki, kun mä tän minne vedetä. Kantaa puntusta vielä matalaksi, niin tuolla luolassa helpottuu kaikkea. Mikä? Me tehtiin pränkki. Pränkki on pränkki. Me tehtiin pränkki. Sulle. Tuliko se sulle jo? Ei. Odottakaa hetki, mä tarkistan.